Moi. Moi, rakas. Moi. Äiti on täällä. Huomenta. Nyt on keskiviikko, 23. päivä. Hulinaa piisaa. Kello on nyt olisiko 10:30. Toivon nukkunut ekat päikkärit tälle aamulle. Lyhyet semmoset, koska karkasin hänen vierestään, niin hän heräsi taas heti. Ja äiti laski just pesuvete ämpäriin. Äiti rupeaa pyyhkiä vähän pölyjä ja kaikkea muuta. Ja pyykkikone pyörii. Sitten tänään täytyy mennä taas jatkaa siivoilua tuo vanhalla kämpällä. Me oltiin siellä eilenkin, mutta aika huonolla menestyksellä, kun Toivolla meni taas vähän hebe. Niin aika huonolla menestyksellä, että sitten ei oikein tule mitään, jos me mennään sinne kahdestaan. Niin jostain kumman syystä. Ja siellä on nyt tullut muutama kommentti siitä, että millainen tuttipulla meillä on käytössä tai mikä tuttipää, niin meillä on ollut noi Oventin tuttipullot. Mun mielestä se tuttipää niin kun muistuttaa eniten niin kun rinnanpäätä. Niin niitä on nyt ollut käytössä, ei meillä ole ollut muita. Nyt meillä on noi Twist Shakein pullot, me ei ole niitä vielä kokeiltu, kun ei ole ollut tarvetta. Mutta siis, mä mietin, ei ole siis vaan ehtinyt. On niin hektistä, ettei ole ehtinyt perehtyä tämmöiseen asiaan. Mutta mä oon ajatellut, että me aletaan nyt treenaamaan sitä pullon käyttöä. Niin, että mä siis tarjoan Toivolle pulloa. Katsotaan, mitä siitä tulee. Ja sitten jos, kun mä olen jossain poissa, niin että täytyy maitoa antaa, niin sitten Niko antaa. Mut siis... Niin, en tiedä. Tää on vähän... Elämme hieman haasteellisia aikoja, mutta... Joo, Toivo. Toivo, äiti ei voi olla sun viihdekeskus 24/7. En voi olla sun viihdekeskus. En voi olla sun viihdekeskus 24/7. Jos mä laitan yhden pykälän. Noi. Täällä on ainakin batteri ihan kuuma. Kyllä siellä vaikuttais olevan tosi kylmä. Ikkunaan on tullut tämmönen ihana sydeemi. Joo. Kyllä siellä aika kylmä kuule Toivo on. Se huomaa tosta ikkunasta. Mun täytyisi nyt keksiä joku paikka näille papereille. Sitten meillä on tämmönen tosi iso Ikean tommonen kehyskin, niin mä en tiedä yhtään mihin me toi lyntätään. Ei varmaan mihinkä. Luulisin. Fiona kävi kaverinsa kanssa täällä eilen koulun jälkeen ja hän aloitti ton pelipöydän kasaamisen, mutta se ei mennyt ihan nyt sillain putkeen, että se jäi nyt vähän kesken, mutta siis tossa on noi osat, että tommonen sitten niinku pitäis tulla, tommonen tuoli. Joo. Sitten täällä tuotiin eilen Lassin pehmolelu ja siellä on Pertit. Pertit on kaikista tärkeimpiä. Missäs Pikku Pertti on? Tuolla! Pikku Pertti on tärkeä! Moi! Pikku Pertti, iso Pertti ja sitten on Joulupertti. Sitten jos on tässä olla vissiin Pertti Pirkkokin, Pirkko Pertti. En tiedä mikä sen nimi on. Siis herranjestas, tää lasten ikkunassahan on ihan
Kattokaa, se on ihan tommosessa huurussa, joo. Sit tossa on toi. Parpitalokin muutti vielä tänne. Meillä on tämmönen tosi hieno siis nukkekoti, parpikoti. Mut ei lapset oo sillä oikein leikkinyt, et se on nyt vielä vähän semmonen, et mitä me sille tehdään. Sit niillä on tää Ikean tää liitutaulupiirustushomma. Tossa. Hei, mun piti näyttää teille ne lipastot. Eli nämä. Mä näytän. Kattokaa, eikö oo söpöt? Niin nämä mä sain kahvipaketilla. Eli tänne tulee noita kylpypyyhkeitä ja käsipyyhkeitä. Ja noi lipastot tulee siis tuohon. Ja sitten tänne tulee semmonen viherkasvi. Semmonen tekokasvi, kun tänne ei paista ollenkaan luonnonvaloa. Niin se, tähän tulee niinku semmonen spa-alue. Tiedättekö mitä mä tarkoitan? Ette varmaan. Mutta näette sen sitten. Hark toivo. Ei tiedä syönyt edes mitään. Hieno lelu. Se rapisee, joo. Noin, mä annoin nyt Toivolle tommosen kuukautissidepaketin leikkiä varten, että mä saan purkaa nää pyykit, jotka on ollut 2 päivää täällä kuivumassa vain. Onko hieno? Kuukautissidepaketti, onko? Dodi, tässä on näkymät tulevalla vanhalla kämpällä. Tuois partsikin vielä ihan kesken. Sitten täällä on astioit vielä. Täällä on toi Arabian kahviastiosto. Ja sitten on noi kuohuviinilasit. Ja... Niin täytyy sanoa tosta pullottelusta. Jaha, nyt tultiin. Noutaja tuli. Dodi! Nyt on pakattu kaikki. Ai, toi Arabia jäi. Voi Kigelsoni. Arabiat täytyy vielä laittaa. Joo, mut muuten on noin tyhjä. Yläkaapissa on vielä tavara. Joo. Mä selostan teille nyt tämänkin. Eli mä oon kova kierrättämään, niin mä kierrätän myöskin
lahjakassi. Eli jos joku tuo meille lahjapaperipussissa lahjan tai jotain tuliaisia tai muuta, niin mä säästän ne. Eli sitä ei ehtinyt kattele. Voi täällä päällä. Joo, viekääs ne nyt. Eli tosiaan mä kierrätän lahjapussukat. Nää saattaa maksaa vaikka 6 € kappale. Siis nää on ihan törkeen kalliita. Täälläkin on nyt sisäkkäin varmaan 7 lahjapussia täällä. Niin mä kierrätän ja suosittelen sitä teille muillekin lämpöisesti. Että älkää kirjoittako tohon lahjapaperikassiin terveisiä, eli onnitteluita sun muita, koska jos te menette kirjoittaa siihen, niin sit sitä ei voi enää kierrättää. Se on tavallaan pilalla. Vinkki. Siis kattokaa nyt. Wow, mulla on tämmönenkin. Arvakkaa, missä mä oon pitänyt tätä. Siis mä oon ite tehnyt tän. Kattokaa, kuinka kaunis hattukoriste. Hei, mä laitan teille tohon linkin video, missä näkyy, että missä mä oon tätä pitänyt, jos ette muuten tiedä. Se on aika vanha video. Tää on vähän noloa, kun täällä on ihmisiä. Kattokaa, meidän on auto ihan pikkusen täynnä. Niin kuin huomaatte, sit takakontti on ihan täynnä tavaraa. Ronja mahtuu just kyytiin. Mä en näe se ajaa täällä. Morjes! Toivo maistaa elämänsä ensimmäistä maissinaksua. Hänhän ei siis ole mitään sormiruokailua harrastanut. Taitaa olla aika kiva. Taitaa olla aika kiva. Kattokaa, kuka tuli. Radio. Oh, jauheliha mauste. Onko sinne valkoisi bali? Nami, nami, nami. Oi, sisko, mihin sinä Mutta nyt on pikku lauantai, kello on varmaan lähemmäksi 8, jota on ollut tosi pitkä päivä. Mä lopetan tähän tän kuvaamisen, koska me aletaan ilta toimiin ja ruokailemaan. Pakkanava tilaukseen, nähdään seuraavalla videolla. Sano sekin Toivo, hei!